saa itse suunnitella aika paljon, että mitä haluaa tehdä niin sanotusti isona. Periaatteessa voi hyppiä rooleistoihin, niin kuin miten oma mielenkiinto ja tälättiin on. Me pystytään tosi paljon suunnittelemaan, mitä halutaan tehdä. Meillä on agile tiimit. Sitä kautta sit saa omaa inputtia siihen, että minkälainen työtaakka on sitten myöskin. Meikäläinen on Terho Greven ja mä oon ollut Gapillä nyt vähän yli vuoden. Tässä nyt lähinnä softaa on tehnyt ja hyvin on mennyt siinä mielessä. Saanut projekteja ja koodailtu ihan vastaavaa. Mä oon Jarno Hurn, teen lähinnä fronttia. Sitten mä teen testausta, raportteja ja kaikkea muutakin, mitä nyt ikinä sattuu tulemaan tehtäväksi. Ainakin itsellä on ollut sellainen yksi projekti, missä tälläkin hetkellä on aika pitkälti, kun on saanut aloittaa ihan alusta oikeastaan. Ja semmoista uutta hommaa projektia yksin päässyt duunailemaan. Että vähän niin päätä itse vaikuttaa, mitä siellä tapahtuu. Se on ollut semmoista mielenkiintoista. Mä oon ollut yhdessä projektissa koko ajan semmoisessa julkihallinnon CRM-projektissa tekemässä siihen ulkonäköä, fronttihommaa ja sitten siinä samassa sitten tehnyt muitakin juttuja siihen samaan projektiin. Että jos haluaa päästä ainakin tällaisiin isoihin projekteihin mukaan ja kansainväliseen firmaan, missä on, voi olla mahdollisesti päässä just ulkomaallekin tekemään hommaa ja keikkaa. Sitten just sä et voi kehittyä täällä itse ja opiskella sertifikaatteja ja saa vastaavasti. Ja siihen oppimiseen niin auttaa tosi paljon mun mielestä se työyhteisö ja täällä on tosi hyvä semmoinen auttamisen kulttuuri, että aina löytyy apua. Mulle semmoinen työn ja vapaa-ajan tasapainotus täällä firmassa on ollut tosi hyvä. Että aina kun on pomon kanssa jotain keskusteluja, niin se on aina yksi niin kuin keskusteluaiheesta, että miten pystyy niin kuin jakamaan sitä omaa elämää ja työelämää niin kuin mahdollisimman hyvin.